Kehonrakennuksen PM-karsinta toi lavalle 6 kovan luokan hyvin ruskettunutta kaveria, joilla oli jotain näytettävää kansalle. Numerolla 1 Heikki Tallinen, Helsinki. Numerolla 2 Jari Tarkiainen, Helsinki. Numerolla 3 Janne Käytty, Turku. Numerolla 4 Marko Nevala, Helsinki. Numerolla 5 Velu Niskanen, Tampere. Ja numerolla 6 Tommi Heinonen, Helsinki. Kehonrakennuksessa tuomaristo vertailee kehon symmetriaa ja kokonaisuutta, hieman kuten fitneksessä, mutta tässä puuhassa lihaksia pitää olla ja oikeissa paikoissa. Tässä poseerauksessa keskellä voittaja Jari Tarkiainen.